Kotona pystyy jotain treenaamaan mailakin kanssa. Pompottelua. Hakee oikeeta kämmenotetta. Pompottelee kämmen puolella. Sitten kun se rupeaa sujumaan, ottaa rystyotteen, pompottelee rystypuolella. Sitten voi ottaa kämmen, rysty. Ja niitä kun saat 60 putkeen, niin oot jo hyvällä tiellä eteenpäin. Mut kannattaa pikkusen varoa maljakoita tai jotain muuta särkyvää. Sen verran pitää huolen.